Hyvää palmusunnuntaita. Lähdetään etsimään niitä palmuja. Hehe, ei vaiskaan vaan pajunoksia. Noissa näyttäisi olevan hyviä pajunkissoja. Mitä kissoja? Missä? Mäkin haluan nähdä kissan. Missä niitä on? Siis noita valkoisia juttuja sanotaan pajunkissaksi, ne on oikeita kissoja. Mitä, missä on kissa? Mä lähden kyllä etsiä jossain, sen täytyy olla. No ei, noi oksat koristellaan ja sitten kun mennään ovelta ovelle ja sanotaan virvan varvan, niin sit saadaan palkkaa. Mitä palkkaa? Mäkin haluun. Mä saan varmaan palkkaa, jos toi heittää ton kepiin ja sit mä tuon sen. No ei siitä nyt saa palkkaa. Mitä palkkaa siitä voi saada? Kerro mulle äiskä. Mäkin haluan oman oksan. Ja mä löysin sen. No, siitä voi saada palkaksi vaikka munia. Mitä joo, mä tykkään munista. Nam, ne on herkullisia. Varsinkin paistettuna paistinpannulla. Ne on tosi hyviä. No ei semmosia munia, vaan semmosia suklaamunia. Niitä voi saada palkaksi. Niitä saa, lapset käy ovelta ovelle ja ne saa sitten suklaamunia palkkioksi. On kaiken näköisiä suklaamunia. On pieniä suklaamunia, sellaisia, jotka ovat täynnä suklaata. Sitten on vähän isompia suklaamunia, joissa ei ole oikein mitään sisällä. Ja sitten on semmoisia yllätysmunia. Niistä saa ihan yllätyksenkin. Mut siis yksi juttu. Koirat ei voi syödä niitä. Siis mitä? Koirat ei voi syödä niitä? Äsken mä taisin löytää täältä yhden munan. Missä? Mä haluan nähdä sen. Täällä varmasti on. No ei me voida edes syödä niitä. Mut etitään silti. Ois kiva nähdä semmonen muna. Hihi. Ai mitä, mitkä höyhenet? En oo nähnyt yhtään höyheniä. Mihin niitä tarvitaan, niitä höyheniä? No en oo ottanut, uskon nyt joo. No niitä höyheniä tarvitaan tähän hommaan. Ja sit kans tollasia piippurasseja, jotka on värjätty. Niin nyt sit koristellaan nuo oksat, mitä käytiin hakemassa. Niitten täytyy olla tosi nättöjä, että me saadaan parhaat palkat. Tai siis lapset saa. Mitä? Eiks me saa sit ollenkaan palkkaa? Niin, mäkin kyllä haluaisin yhden palkan saada, joko. No nyt se oksa rupee näyttää tosi hienolta. Se tuoksuukin oikein ihanalle. Jokohan me päästään virpomaan kohta? Musta tuntuu, että ne lapset lähtee virpomaan. Ei me päästä mukaan. No mitä ihmettä? Joo, ne pukeutuu noidiksi ja varmaan pupuiksi ja kissoiksi ja sit ne lähtee ovelta ovelle. Onpa tylsää, mäkin olisin halunnut. Mut ei arva mitä, mä oon noita. Joo, ja nää on Pupu-Jussi, kattokaa mun korvia. Hihi. No niin, tässä se nyt ois. Miten se loitsu nyt sitten menee? Hetkinen, varvon, miten se meni? Mä en muista. Tuoreeks, terveeks, kiitti äsken, terveeks, tulevaks vuodeks, pizza sulle, miten se oli? Palkka mulle! Joo, palkka, se tärkeä asia. Ota nyt tääkin risu tästä ja anna mulle palkkaa. No, mä haluan saada jotain. Mikä olisi hyvä? No et se ainakaan niitä suklaamunia saa. Koita jo uskoa, koirat kuolee niihin. Ihan oikeesti. Niin. No tää on paras palkka, jee, se heitti mulle sen. Hyvää pääsiäistä. Jee. Niin, ihanaa. Tää on kyllä kiva, kun saa leikkiä. Se on parasta palkkaa koiralle. Niin on. Ai sä haluut tän? Ole hyvä. Hihi. Meistä otettiin näin hieno pääsiäiskuva, kun me oltiin pukeuduttu. Hihi. Hyvää pääsiäistä kaikille. Tipiti, hyvää pääsiäistä. Mikä toi pikku tyyppi on? Se on pääsiäistipu. Hihi. Meillä on teille vielä tehtävä, kun me ei voida syödä tätä suklaapupua, niin kuka haluaisi tän? No, jos löydät tän meidän videolta jostain sieltä piilosta, niin voit saada tän omaks. Muista tilata meidän kanava. Ois ihanaa, kun saatais uusia seuraajia. Me tehdään vielä uusia videoita tässä, kunhan keretään. Moikka moi! Ihanaa palvelua!